Missä on? Sinne penkiseen vaan. Ja siitä kävelee kyllä sinne ojaan. Ja sit tosta. Thank you. What is it? It's a gallery. Gallery? Yeah. Do it yourself gallery. Do it yourself gallery? Oh. Toilet. Katseet on yli. Porukkaa. Otetaan pakkia. Pakkia. No niin. Sitten toinen toiselle puolelle. Sen verran vaan sitä. Sitten otat. Ja nyt. Mistä Anni nousi? Tästä, täältä. Joo, ja tee. On se tyyli. Pitääkö nyt? Joo. Ei lähde muihin. On. Mistä ennenkin toimii? Siellä ryhmänsä kanssa menee. No. Englannin kielen taitoinen. Mitä? No kun se on englanninkielisen kaustamassa, niin mihin se englannin kielen taitoinen meni? Se ei suomea puhuu. Se puhuu niinku. Oi, mikä se sieltä saapuu? Onneksi olkoon teidän uudelle vessalle. Terveisiä maalta. Ottaa pikkusen. Jaa, meidän luontotieteellisessä se vessassa ei ollutkaan vielä mitään oikeaa. Mä menen tässäkin jälleen. Paravipu. Meillä on vähän tarjottavaa teille vielä. Hakee tuolta alta. Tässä on teille näytepullo. Maalta näytepullo. Kiitos. Joo. Ja tästä sitten. Oh, wow. Onko tässä niinku ihanaa, me ei ole syötykään vielä tänään? Vietetään minun gallerian avajaisia tässä samalla. Meillä nyt tässä on tarjottavaa, se riittää sen mitä riittää ja loput jää nuolemaan näppiä. Olkaa hyvä.
Vähän semmoista. Se ei ole. Se on väkevää. Hankitaan juotamaan. Annetaan toisellekin puolelle. Sitten loput jää ilman juomista. Puhe täytyy pitää. Tällä hetkinen, se on jossakin tänne kirjoitettu. Taide on yksi kulttuurin peruselementeistä. Se koostuu ihmisen luomista teoksista, jotka saavat hänessä aikaan esteettisen kokemuksen. Taide on ilmaisun, viestinnän, kannanotto ja mielihyvän tuottamisen väline. Taidetta voi olla myös sellainen, joka aiheuttaa kokiassaan muita kuin esteettisiä tunteita. Se on jokin teos taidetta, riippuu tarkastelijan omaksumasta taidekäsityksestä. On muuten Wikipediasta otettu suoraan. Ei ollut Raimon vessakirjasta. Ei ole. Eikö galleriakirjasta? Täällä sitten on vieraskirja, voi kirjoittaa sitten. Ja tutustua Raimon taiteeseen. Joo, siellä on. Ja sitten täällä kun on taiteilijoita, niin tää nyt on syksyyn asti on varattu tää galleria, mutta sen jälkeen syksyllä on ehkä mahdollisesti joitakin peruutuspaikkoja, niin joko yksityis- tai yhteisnäyttelyille sitten varattavissa. Onko kallis? No, Saadaanko me Jallukas? ainahan se galleria tilan maksaa. Saadaanko me Jallukas? Se varataan eka aika. Joo, katsotaan sitä sitten. Portfoliot lähettäkää. Ja Pisteytetään. tässä nyt hetken kun ollaan, niin tää jatkuu sitten tää performanssi vähän eteenpäin tuossa, niin tää vessan vetäminen, kun tää nyt on aloitettu se vessan vetäminen sieltä, niin tää vielä jatkuu tässä sitten, että minä tuossa valitsen täältä. Täällä on varmaan monta halukasta osallista. Eikö se ole? On. On hyvä. Mutta tutustukaa Jaana ja Ruune vessaan kanssa. Ja siellä on vieraskirja siinä, kirjoittakaa nimiä.